Moi, mä olen Karita Tykkä ja luennoin monestakin eri aiheesta. Eniten ehkä kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, energisestä elämästä, niistä hyvinvoinnin avaimista, minkä jokainen pystyy ottaa omaksi hyväkseen käyttöönsä. Mutta myöskin siitä ehkä tärkeimmästä. Siitä, mitä ilman elämä ei oikein maistu elämältä. Elämän supervoimasta, nimittäin ilosta. Ilo elämän supervoima otsikolla luennoin myöskin siis. Ja ilo, joka sun elämässä on, muuttaa koko sun elämän kokemuksen. Jos haluat kuulla lisää aiheista ja luentojen sisällöistä, niin ota yhteyttä. Speakers-foorumilla autetaan.